Hyvää huomenta lapsukaiset. Tänään me mennään vähän ajelemaan Bimmerillä ja sitten meitsi samalla selittää vähän, että missä vitussa on seuraava BMW-projekti ja mitä tähän pitää vielä tehdä jne, kun tästä on kovasti kyselty ja tähän on aika hyvät loret, että missä vitussa on seuraava BMW-projekti, mutta täällä sataa, niin mennään saatana. Mä yritin tosi kovasti saada ton GoPron kuvaan oikeaan kulmaan, ja se niin kuin siinä testipätkäs, minkä mä kuvasin, kuvasi oikeaan kohtaan, mutta mun GoPro-sovellus ei suostu yhdistään puhelimeen, niin mä en voi sitä oikein katsoa, niin se on taas ihan vituillaan. Joten, aloitetaan siitä, mistä tulee ihan vitusti kysymyksiä aina. Jussu, missä uusi BMW-projekti? Okei, mä oon hyvin laiska ihminen, teidän pitää ymmärtää se, mut tällä kertaa mulla on niin kun oikeesti hyvät tekosyyt siihen, miksi tää ei tullu. Mähän on niin kun aloittanut sen kuvaamisen jo. Mutta meillä on semmonen pieni ongelma, että te tiedätte vittu Autodogin, joo. Se on semmonen vitun mahtava sovellus, mistä saa tilattua tarvikeosia ja kaikkea tommosta. Ja mä sit tilasin tähän kaikkea, mitä me tarvitaan. Että mä oon nyt noit kolinoita korjannut, että tässä on vielä ratis tommonen kolina, kun kääntää. Ja sit tyhjäkäynnillä yksi noista hihnapyöristä pitää kolinaa. Mä tilasin ne tosiaan niin kuin joskus viime kuussa vittu. 29. päivä ne oli ollut Vantaalla. Ja tänään on, kerro mulle päivä silloin lukee boot open. Tänään on 11. Eikö tänään on kyllä 12 toi on päivän myöhässä. Mutta mä niin kuin tässä mietin nytten, että niin kuin yksi päivä, että hetkinen, että vittu mähän tilasin sen paketin joku monta viikkoa sitten, että joo, Autodog ja Postnord varsinkin on vitun hidas, mutta kyllä se niin kuin olisi pitänyt tähän mennessä tulla, että niin kuin siitä on vitun monta viikkoa, kun mä tilasin sen. Ja vitun ihana kaivuri. Mennään tänne suuntaan, hei. Se oli Vantaalla 29. päivä. Sitten mulle tuli ilmoitus, että sitä yritetään niin kuin toimittaa johonkin aivan random K-markettiin. Ja mä, no sekään nyt ei ole ongelma, mä vittu ajan sinne, ei se ollut kaukana. Mutta sit sen jälkeen siellä on vaan lukenut, että se paketti on Vantaalla tosi monta päivää. Ja mä pistin sinne viestiä ja vitun Postnord on hukannut mun paketin. Et, helvetin hienoa. Niinköhän tää edes menee, mä en oo ikin käynyt täällä. Et sit kun se tulee, niin sitten tulee uutta BMW-projektivideota, mutta siinä menee niin kauan kuin Postnordilla menee. Nehän on ihan vitun paska yritys. Kaikki välillä aina vittu valittaa jostain, tiettekö te postista, että joo, posti on ihan paska, mut posti on aina maksimissaan päivän myöhässä. Postnord on aina jonkun vittu viikon myöhässä. Ne yrittää joka päivä toimittaa sitä pakettia, mut se ei ikinä tuu perille. Niin se aina menee. Ja sit se on vielä hyvä, että mä niinku kysyin niiltä, että joo, että korvaatteko te, jos ette löydä sitä pakettia, että ootte niinku ikuisiksi ajoiksi hukannut mun pakettia. Ne on silleen, että juu ei vittu, että joo, no siis en tiedä mitä vittua laki sanoo ja silleen, mut mun mielestä kyllä pitäisi olla silleen, että mä maksoin siitä, että se niinku lähetetään se paketti mulle, mä maksoin siitä osasta, niin miten niin te vittu hukkaatte sen ja sitten ette osta mulle, ette niinku anna mulle vittu 40 uuteen osaan. Ja mitä vittu, et niinku mä maksoin teille siitä vitun postituksesta, teillä oli yksi homma, tuoda mulle mun paketti. Joo, tää Bemari sillei alkaa olen teknisiltä puolilta valmis. Kuten kuulette, tosiaan tää ratti pitää vittu kolinaa, kun sitä kääntää siellä jotkut koiranluut tai jotkut ottaa toisiinsa kiinni. No tää ilmastointi, se ei vieläkään puhalla kuumaa. Tästä tulee lisää lorea ensi videossa, mut ilmeisesti mä olin ihan oikeassa siitä vitun säleiköstä, mikä tuolla niin kuin inessä on, että se olisi tukossa. Mutta se vaan on niin tukossa varmaan, että me ei saatu sitä huudeltua, mikä tarkoittaa, että mun pitäisi purkaa tää koko vitun niin kuin dashboardi tästä, ja se on tuolla sisällä. Et mä teen sen joku päivä. Ehkä ennen talvea, koska siihen menee about 3 päivää ja jos on tälleen plusastetta, tääkin on +10, niin kyllä täällä pystyy olemaan, tää lämpiää tämmösillä keleillä. Se on vaan silleen extreme pakka, silleen ei jaksa puhaltaa kuumaa. Ja näin by the way, kattelin, vittu Erna Huskolta tuli video, että ostin superauton. Sit se on tommonen vitun ruma katumaasturi Mersu. No toi on vanhempi, mutta joo, semmonen hybridi katumaasturi Mersu. Sit katoin netistä, että joo, siinä on 211 heppaa. Et tääkin sit varmaan on superauto. No oikeastihan siinä, siis ilmeisesti on, kun se on hybridi, siinä on myös sähkömoottori.
ja se sähkömoottori tuottaa 100 heppaa, niin sit siinä on, se on se sama VR-poika, mutta siinä on yhdistettynä tehona se 300. Et on se silleen niinku aika ripeä jne, ei se nyt ihan vittu, ei ihan oo superauto, mutta melkein. Mut tätä mä vaan ihmettelin, että miksi niinku siellä netissä ei ilmoiteta niinku kummankin moottorin yhdistettyä tehoa sen auton maksimitehoksi. Et eikö se olisi niinku kaikista järkevintä just silleen, että niiden moottorien tai sen auton niinku maksimiteho on sen auton maksimiteho, että sen verran tehoa se pystyy tuottamaan niillä kahdella moottorilla, niin se olisi sen maksimiteho. Et tässä on joku vittu verokusetus aivan varmasti menossa. Tai joku vakuutuskusetus, koska no hybrideistä varmaan pitää maksaa autoveroa. Itse asiassa mä en edes vittu tiedä sähköautoista, mun mielestä ei tarvii. Hybrideistä varmaan joutuu jotain maksaa, mutta sekään ei varmaan paljon ole. Tässä pitää ajaa 30. Tässä on 30 rajoitus. Voisi ruveta käymään näitä bemari-juttuja läpi tässä. Takakontin luukku on auki viesti, mutta sekään nyt ei, se ei häiritse mua tarpeeksi, että mä jaksaisin korjaa sen. Mulla on ollut se uusi johtosarja sinne, mikä on rikki ihan vitun pitkään. Siitä asti, kun mä ostin ton uuden toisen takavalon, kun siellä on se vitunmoinen lommu. Sitten se lommun korjautus tulee varmaan viimeisenä, että se on sitten, kun tässä on niinku kaikki ajamisen puolesta kunnossa. Saatatte kans huomaa, mulla on uudet kesävanteet. Mulle uudet kesärenkaat. Nehän ei oo uudet, mutta ne on mulle uudet. Ja näin. Mitä he tekevät? What the boys doing? What the boys doing? Mittaustyö. Ok. Siinä about tää alkaa olen, että siellä on se vitunmoinen lommo. Mutta siihen ei todellakaan lopu, mitä mä haluan tehdä tälle, että nää Heikin maalaamat pinnat täällä, näähän on aika vitun törkeässä kunnossa, vitun paskasti maalattu, niin mä mietin, että mä joko revin noin irti, pistän niihin paremmat maalit, tai sit todennäköisemmin mä mietin, että vois ostaa semmoset niinku koko carbon vittu kitit tänne sisälle, ois vaan ihan vitulleija. Sit mä oon kans miettinyt, että ois tosi jees, jos tossa ois, ei kato kytät, toivotaan, että ne pysäyttää, mut saadaan videolle. Päästään videolle! Hei poliisit! Hei! Joo, mutta olisi kiva, jos tossa olisi semmonen niin kuin Android-näyttö. Siihen saa yhdistettyä puhelimen, mutta sä pystyt vielä käyttämään noita Bemarin omia juttuja. Ja sit kun sä yhdistät siihen niin kuin puhelimen, sä pystyt täällä ohjaan sitä, siitä saa kaikki vitun mapsit ja kaikki, koska toi karttahan on vuodelta 2008. Se ei kauheasti auta navigoinnissa. Ainoa mihin mä käytän sitä on, että mä vedän sen silleen ihan kokonaan ulos, kun mä ajan roadtrippiin jonkin Helsinkiin, niin sit siitä näkee, että missä kohtaa Suomeen mä meen. Se on vitun priima. Ei saatana, me mentiin eri suuntaan, että me niin väistettäis tää. Ja nyt se on tossa. Tosi vitun hienoa. Mitä helää? Joo, tää on kyllä oikeesti vittu tää on priimainen auto, koska mulla oli niinku kattoikkunapsykoosit, kun kattelin autoi. Mä halusin kattoikkunan. Nyt mä oon kyllä vähän sitä mieltä, kun mulla on kattoikkuna, että vittu toi on turha. Silleen tee mitään. Sit vaan kuuluu, tiiätteeks, hirveit taustaääniä, jos se on tolleen auki. No kun ainoa niinku keino on, että kun tonhan saa silleen jonnekulmaan. Tälleen näin. Että tuolla takana on tommonen pieni kolo. Niin sitten siitä kuulee turboääniä. Et jos painaa satsia, mitä me ei olla tekemässä tässä, niin sieltä kuuluu. Se on aika jees, aika siistii sinällään. Ja sitten mulla oli kans M-Sport-psykoosit. Niin tässä on kaikkea vitun M-Sport-paskaa. No oikeastaan ei mua kiinnosta ne vitun jotkut M-Sport-listat tai mitkään. Mua kiinnosti vaan tää ratti. Koska tää on vitun hyvä ratti. Mitään muuta en pelkää, paitsi vittu Skodia ja Passatteja. Ne on tosi pelottavia. Uudet Skodat ja Passatit. Tää aina lämmittää sydäntä, kun pääsee ajan tällä. Kun tässähän on se BC Racingin niin kuin alusta, jos se edes oli BC Racing. Onkohan se BG? Mun mielestä on BC. No vittu, alustasarja kuitenkin. Niin kuin korkeus ja jäykkyys säädettävä alustasarja, niin sit tää on vitun tontis. Tää on vitun jäykkä. Tää tuntuu semmoselta, tiedättekö, homosukkulalta. Ja näyttää kanssa sisältä semmoselta homosukkulalta, että tää auto niin kuin, tää herää tosi myöhään.
Mutta sitten kun tää herää, tää vittu vaan menee. Et sit kun se turbo lähtee vittu pyörimään, niin tää vaan menee. Tää vaan oikeestaan repii niin kun kivekset irti pussistaan. En mä lähde Vaasanokia suuntaan, lähdemme kohti Helsinki. Niin mä voin kyydyttää tossa rampilla. Hei kato, kaveri Pemari. Ihan samanlainen. Paitsi toi oli sedani kyllä. Kringe. Kringe. Joo, mutta niin. Nyt päästään kiihdyttämään motorilla. Otetaan normikiihdytys, ei pistä sporttivaihteet päälle, kun täällä sataa vettä. Tää on niin tehokas auto, lähtee vittu pirot alta. Joo toi, mä olin alun perin sitä mieltä, että laitetaan toi kiinni, ei kuulu hirveät tuulet. Niin, et olisi halunnut isompi koneisen Bemarin, mutta kattokaa nyt tätä. Niinku nyt turbo rupee kikkaa, niin ne. Ja nyt se sit lavasta lähtee kunnolla. Vittu mikä töyssyy. Joo, täällä kyllä toi sisämelu on aika kova, koska tuollahan on se lommo. Sit me korjailtiin sitä niinku takavaloa, niin tuolla on legit vaan reikä takana. Niin sieltä kuuluu niinku jonkun verran ääntä. Ja tosiaan mä olin niinku, mä harkitsin kovasti, että mä haluaisin korjaa tän ja ostaa Bemarin, missä on isompi kone. Jonkun 330 dieselin, tiiäks jonkun 4.6 tän hinnalla. Mut näillä vitun bensan hinnoilla mä oon oikein tyytyväinen tohon kulutukseen, mikä on vittu 7.4. Dieseli lopussa. Haista vittu. Hei, siellä on taas poliisit. Hei poliisit. Hello. Tällä on tosi kiva ajaa. Mä nautin kovasti tästä. Nautin siitä, miten tää lähtee. Nautin siitä, miten tää vetää. Where the police going? Ne katsoo meinaa mua suoraan silmiin. Toivotaan, että saatais sitä siniset videolle. Mä nauraisin. Ja takaisin Pirkkalaan. Meit tulevat perässä. Et kyllä ne varmaan haluu meitsin pysäyttää, kun mä katoin niitä silleen tosi mielenkiintoisesti. Joo. Sieltä he tulevat. Poliisit pysäyttää part 2. Menemme City Marketille, niin sitten pojat tulee jutuille sieltä. Kyllä ne seuraa vittu. Aivan selvästi. Ne on aivan varmasti pysäyttämässä, mut miksi muuten ne olis niinku motorilt jäänyt tossa liittymässä just ja sitten seuraa tänne City Marketille. Mennään jutulle äijien kanssa. Eiks tullu? Eikö tullu? Mitä vittua? Eikö tullu? Mitä vittua? Mä olin ihan varma, että ne tulee pysäyttää, mut mitä helvettiä? Mihin ne muka katos? Eiks ne halunnutkaan puhua mulle? Mä olisin halunnut poliisit videolle. Olis tullu hyvät näyttökerät, jos oltais saatu poliisit videolle. Tai ei saatu tällä kertaa. Legit, ei tullu mun perässä ees. Tosi omituista. Tosi omituista. Kato, siellä on poikia. Ei vittu, Manu. Päivää. Mitä poika? Ha? Mitä mies? Ei mitään ihmeellistä, kuvaaks sä täällä? Juu. No joo, mutta tää video on varmaan tässä, mä menen sanon Manulle moi. Mulla olisi vielä poliiseille semmonen viesti tähän, että mä tiedän, että te ootte mun seinien sisällä, mutta se ei auta, koska mä oon teidän mutsin sisällä.